koska se on maailman paras laji ja se oli tosi kiinnostavaa hommaa ja varmaan kun suvussakin on kaikki pelannut, että sedät ja isä ja sun muut, niin varmaan sen takia. No pyrin ainakin olemaan niinku äänekäs ja sellainen johtajatyyppi ja sitten olla myös hyvä pallollisena ja pyrkiä olemaan ainakin rauhallinen sen pallon kanssa, et varmaan ne. No mulla on vähän kaikenlaista projektia, että oon justiin tehnyt parveketta, mutta ei tässä nyt oikein mitään muita harrastuksia sinänsä, et kaikkea mitä nyt kerkee. Pelaava. Nöyrä. Tasokas. No ei meillä nyt oikein mitään muuta tavoitetta kuin nousu. AC/DC:n Thunderstruck. Tee. Sali. Makea. Messi. Sisäsöri. Syöttö. Rock.